mikä sitten tehdään liekkiä. Tää on ihan tällainen demoliekki, että mä en tee kuin valkoisella tähän mustaan. Laitetaan ohut, mä sanon tätä kuuloksi tätä. Ja tässä vaiheessa on jo hyvä vähän piirtää siihen tällaista liekkimäisyyttä. Sitten otetaan valmiiksi leikattuja sapluunat, näitä voi tehdä itse. Lähdetään vääntää sinne tällaista. Tässä on tärkeää opetella näiden liekkiä. Pikkusen katsoo jostakin, että miltähän ne liekit oikeasti näyttää. Ja sitten opetella tällainen. Muistaa, että kummalle puolelle se tulee se liekin terävä reuna ja kummalle puolelle tulee häivytetty osuus. Noin. Aina joka työtä varten kannattaisi tehdä omat liekkinsä. Varsinkin jos tekee autoihin moottoripyöriin raitoja, niin on hyvä tehdä omat siihen kohteeseen sopivat käppyrät. Noin, ja tosta vedetään. Liekkiähän ei kukaan tule sanoa, että millainen se pitäisi olla justiinsa. Näitä on yhtä monta liekkiä kuin mitä on tekijääkin. Tässä voi aina miettiä, että auto- ja moottoripyörämaalaukset pyritään tekemään sellaiset liekit, että ne näyttää suhteellisen vauhdikkailta. Ja eihän tällainenkään muoto, mitä mä nyt teen, niin tämä ei välttämättä ole niin kuin sellainen oikea liekin näköinen. Oikea liekki olisi ehkä sen tasaisempi. Että tää näyttää vähän, että tässä tulisi sellaista niin sanottua vauhtia, eli liekki, joka on esimerkiksi kun auto kulkee kovaa tai pätkä kulkee kovaa, niin sillä lailla niin kuin tehty, että tästä tulee vähän niin kuin tällaista sammaa sarvaa. Sitten tänne tehdään niin sanottu sisempi liekki, mikä on kirkkaampi. Eli tää on vähän niinku taustaa tää ensimmäinen. Seuraava on sitten tällainen suhteellisen näkyvä. Tämä on sinänsä helppo juttu, että tässä jos tekee omasta mielestään mokan tässä liekkien teossa, että tekee jonkun kohdan, mikä ei oikein tyydytä, niin tätä voi maalata päälle niin monta kertaa kuin haluaa. Kynäruiskuhommissa yleensäkin, niin se ei ole välttämättä se ensimmäinen ruiskutuskerta, mikä tekee sen valmiin jäljen, että saattaa vaatia enemmän kuin yhden kierroksen. Tossa esimerkiksi tuli nyt tollanen kaari, olisin halunnut, että se ei lähde tänne päin, mutta ruiskutin niin tavallaan liikaa siihen, niin sitten mä vaan jatkan sitä pikkusen. Liekkikin on sellainen, että se on aina jokaisen omakohtainen näkemys, millaiset ne on ne liekit, ja jokainen toistaa vähän sitä omaa. Tänne pystyy tekemään sitten tällaisia kielekkeitä lisää, jos
siltä rupeaa tuntumaan, että niitä on liian vähän. Yleensä yksinkertainen vähemmän on enemmän tässäkin työssä, että monesti saattaa olla, että se vähempi olisikin riittänyt. Näitä on tosiaan hyvä olla vähän eri kokoisia näitä saplunoita. Näitä voi tehdä näitä liekkiä tällä päällekkäin, niin tulee tuolta toistensa läpi. Kuultaa pikkusen. Ja viimeiseksi tehdään vapaalla tätä nyt tällaisia. Ja tämän saman voi tietty tehdä väreissä, että tämä olisi oikein kirkkaa keltainen ja nämä taustaliekit olisi viininpunaiset kautta oranssit, niin se näyttäisi aina paremmalta. Sitten ne voi tehdä tällaista pientä vapaalla kerralla, mitä haluaa, tällaista pientä lisäarvoa tähän kuvaan. Noin. Sitten voisi napata saman tien vaikka salamantion tähän, kun alkuun päästiin. Otetaan tuolta kulmasta lähtee. Nämä on sellaisia kohtuu helppoja, millä voi aloittaa harjoittelu. Nämä salamat. Sitten vaihdetaan väriä. Ton verran sitä väriä meni, että loppujen lopuksi tämä valkoinen on tosi riittosaa meillä, joka tässä on. Ja otetaan tuosta sinistä viikkoa, jos meillä jämäkittä jossain. Ja tässä kynäruiskulla maalatessa niin tärkeintä, että osaa aina välissä putsata sen ruiskun pelkästään vettä, tässä tapauksessa vettä eli ohennetta läpi ruiskuttamalla. Tämä vaatii oikeasti hengityssuojamme. Mä en voi puhua sen hengityssuojamen kanssa, että on hyvä olla, että se on aktiivihiilisuodatin naamalla. Vaikkei tästä tule paljon. Ja tässä tilaa, missä on kohtuu hyvä ilmasto. Ota sinistä. Tää on kans automaali, eli samalla lailla tehtyä kuin tuo äsken. Jota jossa on purkin auki. Asia olisi sitten. Käydään läpi kohta ne. Joo. Saan tämänkin auki. Käydään kohta läpi nämä muut. Meinasin tehdä heti ensimmäisen ja viimeisen virheeni tässä tämän ruiskun kanssa. Tänne ei kannata koskaan laittaa väriä suoraan, vaan aina se sideaine ensin. Tässä on nyt sit, kun mä en ole sekoittanut sinistä erikseen, se on pigmentti, niin mä laitan pelkkää sideainetta ensin. Ja tää on siihdattua sideainetta. Siihdattua maaliakin. Ja tän jälkeen taas sekoitetaan. Mä laitoin suhteessa huomattavasti enemmän sideainetta kuin maalia. Tää sininen sävy, mikä tässä on, niin tää on itsessään myöskin pikkusen kuultava. Jos sä kuvaat sitä valoa vasten, niin se näkee tosta kohtaa, että se kuultaa. Ja nyt sitten kun halutaan sitä kuultoefektiä vähän lisätä, niin laitetaan tehden aika ohutta tästä sinisestä. Ja nyt sitten mä laskin äsken pelkkää sideainetta ja maalia läpi, mä en ollut ohentanut sitä. Ja nyt mä joudun sitten avaamaan tän ruiskun. Eli tää ei tule kunnolla nyt. Neulasta kiinni. Tökkii tällä vähän tänne telineeseen ja sitten sen jälkeen kun se lähtee tulee oikealla tavalla se maali, niin ei muuta kuin saa mennä. Pieni sähkön sinistys tähän. Huomatkaa, että
tällä ei nyt, kun mä tein tästä aika kuultavaa, niin tällä ei todellakaan tule mitään hirvittävän sinistä täältä, että mä pystyn säätämään tätä ruiskuttamalla lisää maalia. Tässä on hyvä katsoa valoa vasten, ettei ruiskuta liikaa mennä, ettei rupea valuttaa tätä väriä. Sitten voidaan tehdä sillä, että tossa oli toista sekoiteväriä, siellä on sihti valmiiksi, eli tää on laitettu tällaisen pieneen, voisi sanoa pehmeeseen pulloon, ja tässä on sihti valmiiksi päässä kiinni, niin voi kaataa suoraan täältä. Haluan vähän lisää sinistä sinne, niin nyt tulee pikkusen tummempi sävy, ja tähän mä laitan kyllä kans jonkin verran kultaa. Niin, meinasin kaataa ohenteet suoraan, mutta ei parane kaataa suoraan ohenteita, että ensin sekoitetaan sideaineen ja maalia. Ohennetaan valmista tuotetta. Nämä on sellaisia pikkujuttuja, että ne sitten kaikki niitä virheitä tekee, että joskus sitten vuosien saatossa vaan oppilaan. Tehdään mieluummin maali ensin valmiiksi ja ohennetaan sitä, niin tulee parempi laatu. Vältetään sitä, ettei tule roskia. Taas sama juttu. Laitettiin sinistä lisää. Niin nyt saadaan huomattavasti peittävämpi kierros tästä. Sitä paitsi nuo liekitkin voi näyttää sinisinä paremmin. Nyt mä laitan tänne, puhuin äsken taustaliekistä, niin mä laitan tämän taustaliekin aika lailla matalaksi tällä sinisellä. Sitä ei juuri näyttää enää tummaa taustaa vasta osaa siitä. No. Olikin hyvä. Mitäs sekoitussävyt oli? Oliko toi ihan meidän automaatti? Joo. Siinä oli hyvä sekoitussävy, millä sai tosi peittää. Nyt mä haluan valkoista tänne. Ja mulla on tossa nyt 2 työtä, missä on molemmissa on sinisellä tehty, niin mä en vieläkään pese tätä kunnolla tätä ruiskua. Pistä pikkusen ohennetta tänne ruiskuuteen. Taas. Hyvä olla tällainen paperi tosiaan pöydän kulmalla, mihin saa kokeilla valkoista. Minkälaista se maali on. Ja nyt tässä vaiheessa, niin kun vaihdan tästä valkoiseen, niin tässä vaiheessa mä joudun peseen ruisku. Ja ruisku pestään sillä lailla, että tyhjitään ylimääräiset pois. Ihan tällaisella paperilla. Eli suhteellisen puhtaaksi tuolta. Ja nyt sitten mä liuotan vielä tällä meidän pesuaineella tänne. Eli tuon verran pesuainetta. Ja huomakkaan, mä otin täältä neulasta taas kiinni. Lasketaan tyhjäksi. Saa vielä sen pesuaineen pois täältä. Sitten laitetaan valkoista takaisin. Tässä meillä oli sitä valmista valkoista. Noin. On siinä, kato mä laitoin. Niin ei olekaan muuten, se oli hyvä. Eikä ole muuten seivin läpikään käynyt, mikä tarkoittaa sitä, että kohta meillä voi olla roskaruiskussa. Onneksi on tarkkaavaisia opiskelijoita. Kuvas vähän 4kin, sä voit tuulettaa. Katsotaan meneekö ruisku tukkoon. Mä vähän luulen kyllä, että nämä on niin hyvä laatu siinä meidän maalitettiin. Nyt sitten tehdään tänne. Tässä on vielä sellainen, että tämä ei ole ihan täysin kuivunut, mutta mä otan riskiä. Rupee tekemään näitä tavallaan näitä sähköpurkauksen risteyskohtia ensin, missä kuvittelin, että sähköpurkaus näkyy vähän enemmän. Niihin kohtiin tehdään tällaista valkoisella.
Ja voi tehdä jos haluaa niin siveltimelläkin. Että mä vaan itse tykkään enemmän tällaista pehmeästä jäljestä. Sitten jos tuntuu, että menee liikaa valkoista, niin tähän voi laittaa uudestaan lisää sinistä. Tämä nyt on mulle ihan riittävä tässä demossa tällainen idea varmaan. Mutta tässä muuten sitten, jos ajatellaan mitä tää lähtee, niin tässä pitäisi kultaisen leikkauksen säännön mukana tulla tää haarautumaan, niin kuin luonnossa kaikki muut asiat. Sitten viimeistellään vielä tää liekki, kun meillä nyt on tätä valkoista täällä. Tehdään tällaiset hehkut tänne sisälle taas. Otetaan ihan varovasti. Yleensä se kohta, kun tällä voi pilata hienosti tämän työn. Tehdään ihan vähän tänne tällaista. Tässä tosiaan katsottava vähän, miten tää niin menee tää sapluuna. Vähän tökkii tää ruisku, täällä on ihan selkeästi joku roska hyvinkin lähellä tuolla tulossa, mutta se huomaa siitä, kun tulee tällaisia pätkiä tonne jälkeen. Noin. Sitten tietty voidaan tehdä tähän loppuun vielä pari tähteä, mikä on ihan sellainen niin perusjuttu, tai sitten jos haluaa vähän tehdä avaruutta, niin tehdään tällaisia. Pitäisikö me ottaa tää vähän heiluu. Oliko meillä teippirullaa tässä? Tuossa. Musta aukko taas tuolla välissä. Noin. Hyvä paperi tässä. Pystytään nyt paperi. Tää on tää tähden tekeminen ihan, voisi sanoa, sairaan helppoa. Näin niin kuin alkuun lähtee tekemään. Sitten tehdään vähän tähtisummaa. Tässä on sitten sellainen kikko kolmonen. Nyt tässä on jäänyt täällä kohtaa, kun rupeaa tuolla pitää päällä, niin täällä kohtaa on pikkusen jumissa toi yksi pieni venttiili, että meidän pitää kohta avata ja rasvata se. Tää on otetaan neula sisään, täällä on maalit sisällä. Sitten otetaan tätä sanotaan ainessuuttimen suojaksi, eli tää on ainessuutin tää pikkuosa. Nyt kun mä puhallan täältä laitan neulan takaisin paikalleen, puhallan pöytään ensin, kokeilen, että minkälaisia tulee. Eli tällä pystyy tekemään tällaista tähtisumua. Noin. Tehdään tonne nyt tähtiä pikkus. Tää roiskii niitä vähän miten sattuu. Tässä on hyvä niinku sitten miettiä se, että onko se työ niinku, tarviiko se noita missä vaiheessa. Ja tämän jälkeen sitten laitetaan suojus takas paikalleen. Ja tehdään tänne vähän tällaista savuefektiä.
vähän liian lähellä toisiaan nämä mun salamat ja liekit ja kaikki. Että oikeasti kannata ihan näin lähelle tehdä. Sitten otetaan ja tehdään niitä tähtiä muutama lisää. Tehdä tällaisia pieniä tähtiä. Tätä ei oteta 3 parhaat kaverille. Sitten tähän keskelle tekee tällaisen häirityksen. Sitten tuohon isompaa tähteä voi tehdä vähän lisää näitä. Noin. Tehdään sitten tuolle ilmakehä tuolle planeetalle. Tätä voisi jatkaa kuinka tää on aika näinkin pystyy tekemään sapluunalla, jos haluaa tällaisen kaasukehän. Muutama meteoriitti siihen.